Hei, mä olen Leo Pekkala kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista ja puhun tänään mediakasvatuksesta ja medialukutaidon merkityksestä ja demokratiasta, miten nämä asiat liittyvät toisiinsa. Ja ensimmäiseksi näytän tällaisen kuvan, johon palaan sitten vielä lopussa. Eli oikeastaan kysymys on siitä, että miksi mediakasvatus ja medialukutaito on tärkeää tässä meidän yhteiskunnassa. Ja jos me lähdetään ihan ensiksi siitä, että lähtökohta on tietysti se, että elämme medioituneessa kulttuurissa. Koko meidän elämä, niin arki kuin koulu, työ, opiskelu, kaikki elämän osa-alueet ovat jollakin tavalla jo medioituneet. Ja mediakasvatusta taas me voimme sitten törmätä siihen tai olla itse mediakasvattajina niin sitten vapaa-ajalla kuin työssä tai koulunkäynnin ohella opiskeluissa. Ja siihen liittyy sitten miten sitä sitten tehdään, ja siitä puhun kohta tarkemmin. Mutta palaan tähän kuvaan tuossa vähän myöhemmin. Se, mitä me ymmärretään mediakasvatuksella, käyn myöskin sen tässä läpi. Eli mediakasvatus ja medialukutaito pitävät sisällään hyvin monenlaisia asioita, mutta lähtökohtaisesti voidaan ajatella niin, että kysymyksessä on tämän päivän kansalaistaito. Ihan samalla tavalla, kun me kasvatamme lapsia ja nuoria yhteiskunnan jäseniksi, opetetaan yhteiset säännöt, yhteinen kulttuuri ja opetellaan käyttäytymään oikein tietyissä tilanteissa ja käyttäytymään hyvin. Eli siinä mielessä tähän liittyy hyvin laajasti monenlaisia asioita, ja se voi joidenkin mielestä olla hankalaa. Mutta tätä voidaan tietysti pilkkoa myös pienempiin osiin. Eli voidaan ajatella, että siihen perinteisesti liitetään tällainen pääsy informaatiolähteille, eli informaation hakeminen, sen lisäksi sitten sen informaation ja tiedon ymmärtäminen, mutta sitten myöskin tuottaminen. Eli tänä päivänä puhumme siitä, että me kaikki olemme tietyllä tavalla käyttäjätuottajia. Aikaisemmin joukkoviestinnän kaudella puhuttiin joukkoviestimistä ja mediasta, ja sitten puhuttiin yleisöstä. Nyt tämä yleisökäsite alkaa muuttua niin, että emme ole enää pelkästään passiivista yleisöä, vaan osallistumme siihen sisältöjen tuottamiseen. Sitä voidaan tehdä ihan tuottamalla alusta loppuun sisältöjä, tai sitten nykyään puhutaan paljon myöskin esimerkiksi sosiaalisessa mediassa sisältöjen kuratoimisesta, jossa siis toimitetaan, valitaan tiettyjä sisältöjä, kootaan niistä esimerkiksi jonkinlainen kooste ja jaetaan sitä sitten eteenpäin. Ja kaikki tämä on nykyään meille mahdollista. Esimerkiksi tämä kuratoiminen, niin se voi olla pelkästään ikään kuin tiedon välittämistä, koostamista ja välittämistä, mutta se voi myös olla osa itseilmaisua. Ja itseilmaisua sitten tietysti puhtaimmillaan on ihan omat, esimerkiksi taide, kulttuuriprojektit, musiikin tekeminen, tanssiesitykset ja niin edelleen, erilaiset skeittivideot, lasketteluvideot ja mitä kaikkea. Kaikki tämä liittyy oikeastaan siihen, että se, mitä me medialukutaidolla ymmärrämme, niin tarkoittaa siis sitä, että me ymmärrämme tätä meidän arkea, siihen liittyviä erilaisia asioita, pystymme käsittelemään näitä asioita ja sijoittamaan ne jonkinlaiseen kontekstiin, sellaiseen kehykseen, jossa me ymmärrämme nämä eri asioiden suhteet toisiinsa. Ja siinä vaiheessa, kun me päästään siihen vaiheeseen, että ymmärrämme asioiden suhteita toisiinsa, pystymme myöskin sitten tarkastelemaan näitä asioita kriittisesti. Esimerkiksi arvioimaan vaikkapa jonkin tietolähteen luotettavuutta tai jonkun uutisen luotettavuutta. Tai sitten pystymme suhteuttamaan vaikka sitten taideteoksia niihin aikaisempiin vastaaviin teoksiin tai muuhun siihen liittyvään kulttuuriin. Eli vielä tähän oikeastaan, jos summaan tämän yhteen, niin puhutaan tämmöisestä niin kuin kulttuurisesta prosessista, kulttuurisesta ja sosiaalisesta prosessista. Eli tämä ei myöskään ole koskaan valmista. Me emme tule valmiiksi tässä asiassa, vaan me opimme jatkuvasti lisää ja teemme ja tuotamme jatkuvasti lisää.
Hiukan mediakasvatuksen historiasta Suomessa, ja tietysti tämä ei ole pelkästään Suomessa, vaan tässä tämä liittyy meillä hyvin tiiviisti tietysti kansainväliseen kehitykseen. En tässä kohti käy tätä ihan kovin yksityiskohtaisesti läpi, mutta tässä on kuvattuna tämä sekä tällaisella aikajanalla että sitten tuossa seuraavassa diassa vähän tarkemmin selitettynä nämä eri aikakaudet. Tämä on tietysti hieman karkea jaottelu ja näitä voidaan jaotella monella tavalla, mutta lyhyesti jos ajattelemme, että miten kauan me olemme Suomessa puhuneet, ainakin miten kauan me olemme Suomessa puhuneet mediakasvatuksesta tavalla tai toisella. Jo 50-luvulla aloimme puhua joukkoviestintäkasvatuksesta ja siitä eteenpäin sitten television myötä joukkoviestinnän kasvatus ja viestintäkasvatus tulivat mukaan. Puhuttiin audiovisuaalisesta kasvatuksesta. Eli vuosikymmenen vaihteessa nämä termit ovat hieman vaihdelleet. Ja sitten 90-luvulla tulimme sitten mediakasvatuksen pariin. Ryhdymme käyttämään mediakasvatustermiä. Nyt viimeisimpänä sitten tietysti 2014 aloitetussa opetussuunnitelman uudistusprosessissa tuotiin tällainen monilukutaitotermi, jota nyt käytetään opetussuunnitelmissa, jonka sisälle kuuluu sitten medialukutaito. Itse näen mediakasvatuksen kuitenkin tällaisena yläkäsitteenä, joiden sisälle tai alle nämä kaikki erilaiset termit mahtuvat. Ja siinä mielessä on hyvä edelleenkin pitää mielessä tämä mediakasvatustermi. Vuonna 2012 perustettiin mediakasvatus- ja kuvaohjelmakeskus ja sitten parin vuoden päästä yhdistyimme kansallisen audiovisuaalisen arkiston kanssa ja meistä tuli kansallinen audiovisuaalinen instituutti. Nostan tämän esiin sen vuoksi, että tällainen kehitys on tämä meidän virastomme, eli tämä malli, että meillä on Suomessa valtiollinen virasto, jolla on tehtävänä edistää mediakasvatusta ja medialukutaitoa Suomessa, on aika ainutlaatuinen asia kansainvälisesti ja voimme olla siitä kyllä hyvinkin ylpeitä. Toimimme tässä yhdessä laajan toimijakentän kanssa, teemme yhteistyötä niin yritysten kanssa kuin julkisen sektorin toimijoiden kanssa, mutta myöskin erityisesti kansalaisjärjestöjen kanssa. Meillä on Suomessa laskentatavasta riippuen ainakin 100 sellaista kansalaisjärjestöä tai toimijaa, jotka tekevät jotakin mediakasvatuksia medialukutaidon edistämiseksi. Ja se on suhteessa meidän väkilukuun kyllä kansainvälisestikin erittäin hieno saavutus. Paljon on siis tehty, mutta paljon on vielä tekemättäkin. Ja tähän asti aika iso osa ponnisteluista, joita Suomessa on tehty, on kohdistunut lapsiin ja nuoriin tai heidän kanssaan joko työskenteleviin tai muuten oleviin aikuisiin. Eli on tehty materiaalia, koulutuksia opettajille, kasvattajille ja sitten vanhemmille tai huoltajille. Ja se on tietysti tärkeää ja sitä pitää edelleen jatkaa, mutta on myös tärkeää muistaa ja huomata se, että erityisesti nyt noin viimeisen 10 vuoden aikana varsinkin, niin sosiaalinen media ja sen eri muodot, jotka kehittyvät jatkuvasti, ovat muuttaneet tilannetta niin, että tämä asia ei koske enää vain lapsia tai nuoria, vaan se koskee ihan meitä kaikkia, kaiken ikäisiä kansalaisia. Ja nyt olemme myöskin tätä hieman selvittäneet ja todenneet, että aika monet kasvattajat kaikesta tästä huolimatta ovat myöskin lisäkoulutuksen tarpeessa, haluaisivat lisäkoulutusta, mutta sen lisäksi myöskin on hyvin vähän sellaisia tahoja, jotka tekisivät jotakin meidän aikuisten medialukutaidon edistämiseksi. Ja jos mietitään esimerkiksi tässä näkyviä joitakin tältä syksyltä olevia lehtiotsikoita, jotka kertovat aika hyvin sitä koko laajaa kirjoa, millä eri tavoilla media koskettaa eri ikäisten aikuisten elämää.
aika paljon meillä on julkisuudessa erilaisia negatiivisia asioita, jotka liittyvät mediaan tai median käyttämiseen. Mutta sen lisäksi on myös hyvä muistaa, että tähän sisältyy ja liittyy tietysti hyvin paljon positiivisia asioita. Eli tärkeää on muistaa se, että kun me puhumme sosiaalisesta mediasta tai nettikäyttäytymisestä ja käytetään erilaisia termejä, niin on hyvä muistaa, että suurin osa asioista, joita me kohtaamme, joita meille tapahtuu ja joita me itse teemme, on kuitenkin positiivista. Ja sen takia me hyödynnetään tätä mediaa. Me ei myöskään enää voida ikään kuin palata taaksepäin aikaan, jolloin meillä ei olisi sosiaalista mediaa, jolloin me katsoisimme bussiaikataulut oppaasta tai lukisimme VR:n juna-aikatauluja painetusta paksusta kirjasta. Paluuta sinne ei enää ole, vaan ne ovat digitaalisena osa meidän arkea ja elämä mobiililaitteiden ja erilaisten muiden älylaitteiden tietokoneiden kanssa on nyt erittäin paljon kätevämpää myöskin. Mutta toki sitten tähän liittyy se toinen puoli, eli myöskin se ikävä puoli, että puhutaan tällaisesta, on käytetty termejä kuten demokratian kriisi, puhutaan vihapuheesta, puhutaan valeuutisista tai disinformaatiosta. Ja aika paljon tähän kytkeytyy sitten sellaisia kysymyksiä, jotka liittyvät nimenomaan aikuisten arjen tekemiseen ja elämiseen. Eli on mitä ilmeisintä, että tällä hetkellä aika monille on suhteellisen hämärää se, että mikä esimerkiksi on laillista, mikä on laitonta, millaisia asioita vaikkapa netissä voi kirjoitella tai jakaa eteenpäin, millaisia tekstejä, millaisia kuvia ja milloin se muuttuu sitten laittomaksi, milloin se on kiusantekoa, milloin sitten se on vielä ihan hyväksyttävää. Tämä on yksi esimerkki tällaisesta kysymyksestä. Ja tähän me sitten tarvitsisimme keinoja siihen, että meidän pitää myöskin kouluttautua itse etsiä tietoa ja me tarvitsemme myöskin sitten lisää tukea tähän aikuisten medialukutaidon edistämiseen. Ja tämä on yksi asia, jonka eteen me pyrimme nyt jatkossa tekemään myöskin yhä enemmän töitä. Sitten siirryn tähän demokratiakysymykseen, jota on pohdittu oikeastaan siitä lähtien, kun internet-selaimet 1990-luvun puolivälissä tulivat. Ja tähän on liitetty aika paljon vahvoja väitteitä. On ollut hyvin paljon voimakkaita odotuksia. On nähty paljon tällaisia positiivisia mahdollisuuksia siinä, että miten internet voi vahvistaa demokratiaa. Aika paljon käytetään kansainvälisesti esimerkkinä niin sanottuja arabikevään kansannousuja Lähi-idän maissa, joissa sosiaalisella medialla oli iso rooli tiedon välittämisessä sellaisessa tilanteessa, jossa yhteiskunta pyrki kontrolloimaan näitä kansanliikkeeksi muuttuneita pyrkimyksiä ja rajoittamaan tiedon saantia. Juuri sellaisissa tilanteissa voitiin nähdä se, että älylaitteista, mobiililaitteista ja sosiaalisesta mediasta oli hyvinkin suuri hyöty tämmöisen demokraattisen muutoksen etenemiselle. Toki sitten se, mitä siitä on seurannut sen jälkeen näissä maissa, on sitten kokonaan toinen asia. Mutta tätä on pohdittu nyt myöskin aika paljon akateemisesti ja viittaan tässä nyt Leedsin yliopiston poliittisen viestinnän professorin Stephen Colemanin tuoreeseen kirjaan, jonka nimi on Voiko internet vahvistaa demokratiaa? Ja hän vastaa, että kyllä se voi, mutta se vastaus toisaalta riippuu kyllä myös siitä, millaista demokratiaa me haluamme, mitä me demokratialla tarkoitamme. Onko se demokratia, jota suuret kansanjoukot tai joissakin tapauksissa vain pienetkin kansanjoukot? Se demokratia, mitä joku haluaa, onko se sellaista demokratiaa, jota yhteiskunta haluaa? Ja missä vaiheessa yhteiskunta katsoo, että joidenkin kansalaisten demokratiaksi kokema tapa toimia tai asiat, joita halutaan edistää, ovatkin itse asiassa vastoin yhteiskuntajärjestystä ja sitä rauhaa, jota demokratiassa sitten halutaan. Eli voidaan kysyä, että
olemmeko sitten sellaisessa tilanteessa, jossa vallitseva yhteiskuntajärjestys, eli poliittinen järjestelmä, hallintojärjestelmä joutuu kysymään, että ovatko nämä pyrkimykset nyt sellaisia, joita haluamme tukea. Ja tähän ei tietenkään ole mitään yksiselitteistä vastausta, että tämä riippuu tietysti jokaisesta tilanteesta ja on tapauskohtaista, mutta tätä on mielenkiintoista pohtia. Ja yksi johtopäätös, johon Stephen Coleman päätyi ja johon on helppo yhtyä, että demokratian pitäisi tietysti olla enemmän kuin sitä, että meillä on joku esimerkiksi harhaan johdettu kansanjoukko, joka on saatu uskomaan valeuutisten perusteella jotakin tai disinformaation perusteella muodostamaan vahvan kannan ja joka pyrkii sitten sen vuoksi järkyttämään yhteiskuntarauhaa. Ja tästä löytyy tietysti esimerkkejä tälläkin hetkellä aika monesta paikasta eri puolilta maailmaa. No, miten sitten tästä voitaisiin mennä eteenpäin? Nämä neljä kohtaa ovat edelleen Colemanin teoksesta ja hän esittää muutaman tällaisen tavallaan aika yksinkertaisen ratkaisun, eli mistään mullistavista muutoksista tässä ei ole kysymys, eikä meillä ole mitään poppakonstia, jolla me voisimme nämä ongelmat ratkaista. Mutta yksi asia, jota hän pohtii, on se, että tarvitsisimme mahdollisesti lisää aikaa maailman ymmärtämiseen ja miettimiseen. Ja tällähän tarkoittaa sitä, että meidän ei suinkaan tule ajatella, että me suljemme netin tai sulkeudumme sen ulkopuolelle, mutta hän pohtii sitä, että voisimmeko me itse tehdä jotakin sille omalle käyttäytymisellemme sen suhteen, kuinka nopeasti me reagoimme esimerkiksi asioihin. Ja tämä on varmasti yksi sellainen asia, jossa jokainen meistä voi tehdä jotakin. On tutkittu sitä, tai todettu tutkimuksissa, että aika iso osa ihmisistä jakaa sosiaalisessa mediassa esimerkiksi uutisia, ja he ovat pääasiassa lukeneet vain otsikon. Ja aika usein, eli ei ole luettu ollenkaan sitä juttua, vaan jaetaan otsikko, ja sen otsikon perusteella muodostetaan mielipide siitä koko asiasta. Ja sitten se kertautuu ja leviää. Ja aika usein otsikot voivat olla itse asiassa varsin erilaisia kuin itse jutun sisältö. Sitten tietysti, kun me puhumme esimerkiksi vihapuheesta, ja viime aikoina on puhuttu vihapuheesta ja trollaamisesta, esimerkiksi tällaisia termejä, on kysymys siitä, että joku yksi ryhmä tai joku taho haluaa saada tietyn oman mielipiteensä kuuluville, näkyville ja ylitse muiden esille. Ja silloin meidän pitäisi niin kuin myöskin kyetä muodostamaan sellaisia mielipiteitä, että me harkitsemme sitä asiaa, annamme toisaalta tilan tämmöiselle moniääniselle viestille. Eli meidän tulee toisaalta hyväksyä myöskin se, ja siksi me pidämme tietysti tärkeänä sananvapautta. Emme halua rajoittaa sananvapautta, mutta meidän tulee kuunnella moniäänistä keskustelua, erilaisia mielipiteitä ja hyväksyä se, että se vie aikaa. Tämä on demokratian yksi piirre, että demokratia on aika raskas ja hidas prosessi, mutta se on tärkeää, jotta kuulemme kansalaisten ääntä ja jokainen meistä pääsee osalliseksi. Eli mahdollisuus tulla kuulluksi ja tunnustetuksi ja sen oman mielipiteen esille saattaminen ja sitten toisaalta toisten mielipiteiden kuuleminen ja sitten päätöksentekoprosessin eteneminen on keskeisiä asioita. Ja nämä on tietysti peruskysymyksiä demokratialle, mutta nämä samat lainalaisuudet ovat voimassa. Puhuimmepa me sitten parlamentista tai puhuimmepa me sitten kansalaisten keskenäisistä keskustelusta erilaisissa verkkoympäristöissä. Ja sitten viimeiseksi voidaan nähdä mahdollisuus siihen, että meidän pitää todellakin antaa mahdollisuus kaikkien äänten kuulemiselle ja kuulumiselle.
Eli myöskin niin kuin niille ihmisille, jotka ei perinteisessä demokratiamallissa välttämättä saa ääntään kuuluville. Ja tällaisia tyypillisiä tapauksia, joissa tämmöistä tapahtuu jo koko ajan, on esimerkiksi erilaisia niin sanottuja minidemokratiahankkeita, eli erilaisia vaikkapa kaupunginosa, kylähankkeita, joissa parannetaan jotakin asiaa, tai joku yhdistys, joka muodostuu tietyn asian edistämiseksi, tai tietynlaisia liikkeitä. Eli yhdessä voidaan myöskin positiivisesti käyttää tätä internetiä, ja jos me sitten otamme huomioon tällaisia seikkoja, ja sitten jatkamme keskustelua ja käytämme hyväksi kaikkia niitä erilaisia mahdollisuuksia, mitä meillä sosiaalisessa mediassa esimerkiksi on, niin silloin voidaan ajatella, että kyllä internet voi oikeasti vahvistaa demokratiaa. Sitten vielä sellainen asia, että meillä aika paljon nyt medialukutaitoon liittyen käydään keskustelua siitä, mitä jokaisen yksilön meistä pitää itse osata ja tehdä. Ja siitä puhun tietysti itsekin. Se on toisaalta näin, mutta toisaalta sitten on hyvä muistaa, että meidän ei tulisi liikaa vastuullistuttaa yksilöä. Eli on asioita, joissa yhteiskunnan eli meidän kaikkien yhdessä täytyy kantaa se vastuu. Eli emme yksinään voi korjata kaikkia niitä ongelmia esimerkiksi, joita liittyy vaikkapa mediaympäristöön ja kanssakäymiseen mediaympäristössä, vaan meidän täytyy tehdä niitä asioita yhdessä. Ja osa tällaisista ratkaisusta, joita täytyy tehdä, on myös poliittisia ratkaisuja ja taloudellisia ratkaisuja, jolloin yksilö ei voi kantaa niistä yksinään vastuuta, vaan kysymys on laajemmasta prosessista. Ja tämä on sellainen asia, johon sitten taas meidän pitäisi yhdessä joukkovoimalla vaikuttaa. Tästä on viime aikoina kirjoittanut useampaankin otteeseen David Buckingham, joka on englantilainen mediakasvatusalan asiantuntija ja paljon julkaissut kirjoittaja. Nyt palaan tähän kuvioon, jonka alussa näytin, eli miksi mediakasvatus on tärkeää. Sillä pyritään tietysti siihen, että meistä kaikista tulisi medialukutaitoisia, meillä olisi kriittistä medialukutaitoa, ymmärtäisimme, mitä näemme, mitä luemme, mitä jaamme, mitä itse tuotamme, miten ne ovat sidoksissa toisiinsa. Olemme aktiivisia, osallistumme, olemme aktiivisia kansalaisia ja osallistumme keskusteluun, pyrimme muuttamaan maailmaa johonkin suuntaan. Kaikki tämä on tärkeää ja se medialukutaito on tärkeää, mutta se ei ole itsessään mikään päämäärä, se ei ole riittävä päämäärä. Se on vain välivaihe, se on yksi keino, jota me tarvitsemme sen eteen, että me haluamme tehdä tästä maailmasta paremman paikan elää. Eli että me voimme elää hyvää elämää. Meillä on toimiva demokratia, jossa me saamme äänemme kuuluville ja meillä on päätöksentekoprosessit, jotka ovat avoimia ja me voimme niitä kunnioittaa ja hyväksyä ne päätökset. Meillä on toimiva talous, joka ylläpitää meidän yhteiskuntaa ja sen lisäksi kaikki tämä tapahtuu rauhanomaisessa ympäristössä ja rauhallisesti. Eli nämä ovat sen tasoisia päämääriä, jonka vuoksi me tarvitsemme myöskin medialukutaitoa ja mediakasvatusta näihin päämääriin pääsemiseksi. Tähän päätän tämän tällä kertaa. Kiitoksia.